Heikin kavun saunassa sain olla kaikessa rauhassa. Kukäs oli punainen limukka, niin kylmä ja makia. Vihta ja lauteiden narinat ja ukkojen hauskat tarinat. Ne vie mut Puutalo-Ouluun ja Kaijanin tullin kouluun. Kui se sano mulle mennään saunaan nyt, mua kahdesti ei käskiä tarvinnut. Ja oisinhan mä kauheasti pettynyt, jos punasta limukkaa ei ostannu. Siis ovesta kun sisään painuttiin, saunan täti oli siellä luukulla niin. Isä sano vihta ja saippua ja pojalle punasta limukkaa. Korkealla lauteilla ku istuttiin, isä sano no voihan nyt hemmetti. Saako täällä saunassa palella ja löylyä itselle anella? Tuli siihen sitten kohta apua, kun saunottaja täti laitti klapua. Ja kiukalle vettä se siihautti, höyryt nousi kiukalta ihkasti. Kun käs oli punainen limukka, oi niin sopivasti kylmä ja makia. Kattelin mä kupparinkin hommia, kun se ukkojen selkin teki lommia. Sarven alta vertakin tirskahti ja höyryn seasta kuuluu avotvot niin. Nyt mä oon kuukot silloin lauteilla, vaan sähkösaunan hikilöylyn armoilla. Missä ei näy kupparia sarvia, ei saunatätin selänpesun tarvia. Lapsuuteni Heikin kavun saunaakaan. Ei höyryjä, ei punnaista limukkaa.